tilan ilmoitus päälle. Mä voin jatkaa sisääntulijoiden päästämistä tänne webinaariin, niin ole hyvä Mikuel ja estraadi on sinulla. Joo, kiitos. Tervetuloa munkin puolesta näin maanantai-iltana. Hienoa, että pääsitte tärkeän aiheen äärelle, eli tänään puhutaan nuorten mielenterveyden edistämisestä urheiluharrastusympäristössä. Ja tosissaan pyydettiin, että laitetaan tallennus päälle, niin mä lopetan sen oman puheenvuoron jälkeen, joka on noin ehkä vajaan tunnin mittainen, ja sitten on aikaa vielä kysymyksille tai kommenteille, jos niin haluatte, niin mulla on aikaa kyllä varattuna sinne vielä. Mutta pidemmittä puheita niin esitykseni pariin. Ja mä oon siis Mike Reyes Mieli ry:ssä, Nuori Mieli harrastuksessa ja urheilussa verkkokurssi. Ja me ollaan oltu hanke nykyään, me ollaan ihan toiminto, eli toimin molemmissa. Ja esitykseni pohjaa pitkälti näihin asioihin plus aika paljon siihen, mitä me Mieli ry:ssä ymmärretään mielenterveydestä nimenomaan nuorten näkökulmasta. 25 vuotta on tehnyt töitä monenlaista sijaishuollosta palveleviin puhelimiin. Sekasin chatissa olin tiimipäällikkönä joku sen vuoden ja voisi sanoa, että on niin kuin pahan olon ytimestä nyt tullut tänne edistävään puoleen. Ja molemmista pidän tosi paljon, mutta nyt ehkä saan tässä yhdistää kaksi itselleni tärkeää aihetta, eli nuoret ja sitten urheilun. Itse myös asiantuntijaroolin ohella olen isä ja myös urheilevan nuoren vanhempi. No, kaikki oikeastaan meillä pohjaa näissä verkkokursseissa, josta en tiedä kuinka moni teistä on käynyt. Voi olla, että osa on käynyt. Kun tämä hanke aikoinaan alkoi, niin nuorten urheilijoiden mielen hyvinvoinnin tukeminen oli se lähtökohta. Ja sitähän voi tukea monella tavalla ja monissa ympäristöissä, mikä sen parempaa kuin urheilun saralla siihen antaa eväitä nuorille. Ja kun noita verkkokursseja käy, niin siellä on aika paljon toimintatapoja, jotka jo itsessään edistää asioita. Ne on oikeastaan aika pieniä asioita, mitä me voidaan tehdä lasten ja nuorten hyväksi, mutta tosi tärkeitä. Ei ehkä kannata lähteä ihan hirveän kaukaa hakemaan niitä, että hyvin arkisista asioista on kysymys tai pienistä asioista, mutta niistä tulee aika isoja niin kuin lasten ja nuorten näkökulmasta. Eli meillä on ne verkkokurssit, joista saa myös todistustilaukset ja pyysin Katri Liljalta, joka on mun pari tässä tekee töitä, tai meitä oikeastaan 3, myös Timo Räikkönen, niin vuoden alusta meiltä on tilattu reilu 11 000 todistusta, eli tuon verran on valmentajia käynyt meidän verkkokursseja. Se on aika iso määrä verkkokurssille, ainakin järjestötoiminnassa. Ja sitten me vielä tarkistettiin, että paljon ringettä siellä on, niin se on 522 kappaletta, se on 5% noista. Et tekin olette kyllä käynyt ahkeraan näitä. Ja kaikki nämä kertoo meille, että se on hyvä asia, koska silloin me tiedetään, että ehkä ainakin joku vie myös näitä asioita kentälle. Et ei se sinällään, että joku on käynyt sen verkkokurssin ja saa sen todistuksen, mutta sitten kun vielä saa sitä feedbackia, että näitä asioita viedään sinne nuorten pariin, niin mä väitän, että ainakin meidän lapset ja nuoret siellä urheilun parissa voi paremmin. Kurssi on saanut paljon positiivista kiitosta myös ja jos ette ole vielä käynyt ja käytte, niin antakaa ihmeessä palautetta. Kaikki palaute on meille kullan arvosta. On siis 2 verkkokurssia, toinen on se puolen tunnin pikakurssi ja sekin antaa jo ydinsisällöt, antaa aika paljon. Et siellä on hyvä harjoituksen tunnusmerkkejä, miten niitä voi toteuttaa ja ehkä sitä kannustusta sit siihen omaan itsearviointiin ja oman toiminnan kehittämiseen ja miten ne voisi sinne harjoitustapahtumaan sit tuoda. Ja sitten on se 3 tunnin vähän syventävä, jos on ehkä jo vähän enemmän. Et toi puolen tunnin on ehkä niin kuin tarkoitettu kaikille valmentajille ja sitten ehkä 3 tunnin yhtä lailla kaikille, mutta ehkä sitten jotka voi olla jo vähän pidemmällä siinä. Ja siellä on jo aika paljon niitä toimintatapoja, hyvän harjoituksen tunnusmerkkejä, valmentajien keskusteluavauksia, nuoren urheilijan pohdintatehtäviä, mitkä on mun mielestä myös tosi hyviä.
Ja sitten voi näitä mielen hyvinvointia lisääviä toimintatapoja, miten niitä viedään semmoiseen kausisuunnitelmaan ja osaksi sitä valmennusarkea, mikä on ehkä se koko tarkoitus. Tähän pohjaa positiivisen psykologian teoriaan, PERMA-malliin. Ja sitten me kehitettiin tästä tämmöinen niin kuin vakaan veneen kuvaus. Eli kun on vakaa vene, niin se on turvallinen ja siihen ei oikeastaan hirveästi kannattaisi porailla reikiä. Mitä vähemmän niitä reikiä on, niin sen vakaampi se on. Ja sehän luo sitten semmoisen pohjan turvalliselle toimintaympäristölle, missä ne nuoret uskaltaa tehdä asioita. Siellä on ihmissuhteet ja vuorovaikutukset, jotka on mielenterveyden kannalta yksi olennaisimmista asioista. Ja sitten siellä on myös se aikaansaaminen, mikä niin kuin urheilussa on varmaan se yksi tärkeimpiä asioita, jotta päästään tavoitteita kohti. Ja se antaa toiminnalle jo vakaat lähtökohdat. Sitten siellä olisi vielä ne purjeet, mitkä niin kuin antaa kasvulle mahdollisuuden niin yksilönä kuin joukkueenakin. Että mitä useampi vahva purje sillä urheilijalla on käytössä, niin sen palkitsevampaa ja mukavampaa se todennäköisesti on se tekeminen. Ja sitten ne auttaa myös siinä yhteisen suunnan tekemisessä tai kohti menemisessä. Ja siellä on siis läsnäolo ja uppoutuminen, myönteisyys ja merkityksellisyys, jotka on kaikki mun mielestä sanon tärkeitä myös niin kuin ylipäätänsä ihmiseksi kasvulle, mutta varsinkin kun tavoitteellisesti harrastetaan tai urheillaan. Ja tuossa on esimerkki siitä kausisuunnitelmasta, jossa voi näitä ulottuvuuksia sitten tuoda esim. Sinne omaa harjoitusympäristöä tai kausisuunnitelmaa. Ja sieltä erikseen otettu vielä esimerkityksellisyys, joka on yksi mun mielestä tosi tärkeä juttu, mitä voi sitten niiden nuorten kanssa treenata oikeastaan. Urheilussa on se hyvä puoli tai liikkumisessa harrastuksessa ylipäätänsä, että siinä on se yhteisö siinä nuoren ympärillä ja siinä oikeasti niin kuin harjoitellaan tärkeitä asioita mun mielestä elämää varten. Jo kaikki nämä niin kuin ulottuvuuden käsitteet on mun mielestä sellaisia asioita, mistä niin kuin jokaisella lapsella, nuorella, kun niitä toistaa tai niitä harjoittelee teidän avustuksella, te varmaan teette jo näitä tosi paljon, niin se antaa myös niin kuin isoja eväitä elämää kohti. Eli jos se, että teillä on niitä lapsia nuoria siellä harrastuksessa urheilussa, niin voisi sanoa, että se edistää mielenterveyttä ja voi ennaltaehkäistä monia asioita myös. Mutta sitten siellä on tietysti se vuorovaikutus ja ihmisten vuorovaikutus, joka on se ehkä yksi hankalimmista asioista meille kaikille, niin silläkin voi tehdä paljon asioita. Sitten on toi Timo Räikkönen, joka itse asiassa on PERMA-mallin toi meille ja nykyään toimii HJK:ssa. Oliko kasvatuspäällikkö, en nyt valitettavasti muista ihan hänen titteliä HJK:ssa, mutta on lähtenyt vielä vähän kehittämään tai viemään, että me nyt ei olla hirveästi uudistettu eikä aina kannata pyörää keksiä uudestaan, mutta kuitenkin tämmöisiä pieniä juttuja, mitä ehkä voisi olla tulollaan. Että hän on tämmöistä 4 laatikkoa, voisi sanoa, että tämähän ympäristö voi olla esimerkiksi perhe, tämä voi olla koulu, mutta tämä sopii todella hyvin just sinne urheiluun esimerkiksi, että onko siellä esimerkiksi pysähtynyt ja epäselvä se ilmapiiri. Silloin toiminnan tavoitteet ei välttämättä, tai se suunta olekaan niin selkeitä, vaan epäselviä. Tai ne ei näy siinä arjessa. Ja se voi vaikuttaa joukkuehenkeen. Ja yksilötasolla se voi näkyä esimerkiksi yrityksen puutteena. Vai onko se kireä ja paineistettu, onko se vaatimustaso vähän liian korkea, onko se yksilölle liian korkea vai sille joukkueelle. Ja koetaanko ne virheet uhkana. Itse on, en nyt sano uhri valmennuskulttuuri, mutta sitä ikäluokkaa, että kyllä virheitä opittiin lähinnä pelkäämään. Ja lähtökohtaisesti se ei ehkä ole sellainen tila ihmisille, kun puhutaan mielen hyvinvoinnista ja mielenterveydestä, mikä saa niin kuin oikeastaan kukoistamaan tai ehkä niin kuin tekemään semmoisia juttuja, mitä mun mielestä urheilussa tarvitaan. Eli jos se hyväksyntä riippuu vaan tuloksista, niin se ei välttämättä ole hyvä asia. Mutta tähän tietysti vaikuttaa myös ei pelkästään valmentajat, että urheilu on myös yhteisö ja siellä on niin kuin perheet, siellä on vanhemmat, että sieltäkin voi tulla aika paljon vaatimuksia, jotka ei välttämättä tue esim. Sitä urheilua. Ja urheilussa tärkeintä on mun mielestä se yhteisö, jota te olette tärkeä osa ja siihen liittyy monia aikuisia myös, että ne nuoret ei kasva
tyhjiössä ja te voitte vaikuttaa siihen teidän omaan rooliin ja vaikutattekin paljon. Mukava ja tasapaksusi kuulostaa ihan hyvältä asialta, mutta sekin voi tarkoittaa sitä, että se ilmapiiri on hyvä ja rauhallinen, mutta oppimishaasteet esim. On vähän ja odotukset kehittymiselle voi olla matalat tai joillekin jopa semmoiset, että ei oikein viihdy siellä. Toiminta ei vie eteenpäin. No kehittävää tukevaa olisi ehkä sitten se ideaalitilanne ja näähän menee limittäin lomittain ja kuitenkin, mutta jos tuommoisen saisi, niin se ehkä niin kuin veisi kaikista eniten eteenpäin. Yhteenkuuluvuus ja tuki on vahvaa, tavoitteet selkeitä, haasteet on sopivat kaikille ja kehittyminen ja kohtaaminen on yksilöllistä. Tästähän puhutaan nykyään aika paljonkin urheilussa, että myös se yksilölliset ominaisuudet huomioidaan. Jokaisen panos nähdään tärkeänä. Ja sitten kun katsoo, että mitä siellä voisi tapahtua, että millainen se niin kuin on se henkinen ilmapiiri, että kun tässä näytin pysähtynyt ja epäselvä, niin siellä olisikin tylsistynyt ja välinpitämätön, ja se ei sitten tavallaan ehkä niin kuin vie myöskään kohti niitä tavoitteita, jotka ollaan asetettu. Ja kireä paineistettu, niin kireä suorittava, ja sekään ei ehkä ole se ideaalitilanne. Sitten oli se mukava ja tasapaksu, ja sieltä tulee se mukava ja alihaastettu. Et voi olla, että sekään ei sitten niin kuin ole se ideaalitilanne, että ei ole tarpeeksi haasteita. Ja sitten oli se ideaalitilanne, josta tulee innostunut ja kokeileva. Ja silloin päästään kaikki kohti tavoitteita ja pyttyy ja satelee vaan palkintokaappiin. No eihän tämä nyt niin yksinkertaisesti tietenkään ole, mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, että miten voi tuoda uusia asioita tai ehkä alkaa myös niin kuin tarkastelemaan sitä tunneilmapiiriä tai ylipäätänsä sitä henkistä ilmapiiriä, koska se on sitten taas niin kuin mielen hyvinvoinnin kannalta tosi olennainen asia ja sitten se vaikuttaa myös siihen fyysiseen suorittamiseen. Ja nämä pohjautu Fletcherin ja Sarkarin ja LeCunfin malliin. Et Timo, kun on tohtorismies ja tutkija, niin hän aina tuo tämmöisiä asioita, uusia asioita, mutta mun mielestä nuo laatikot on aika hyviä apuvälineitä, joissa voi lähteä ehkä tarkastelemaan, jos tuntuu, että homma ei nyt oikein etene. No, mutta mennään sitten siihen itse asiaan, että mitä se mielenterveys oikeastaan on, tai mielen hyvinvointi. Sinällään minulla on ihan sama kumpaa sanaa käyttää, mutta mielenterveys on oikeastaan ihan sama kuin mielen hyvinvointi. Tämä on mulle niin kuin ideaalitilanne, että urheiluskin on alettu puhumaan asioista niin kuin ihan rehellisesti, koska mielenterveyshän ei ole enää semmoinen kaksinapainen juttu, että on mielenterveys ja mielenhäiriöstä ei onneksi edes ajatella niin. Ja WHOkin on sen määritellyt niin, että ihminen pystyy silloin toteuttamaan omat kykynsä, kun se mielenterveys ja hyvinvoinnin tila toimii tai selviytyy elämän kuuluvissa haasteissa ja pystyy tekemään työtä ja antamaan panoksensa yhteisössä toimintaan. Se on mun mielestä aika hyvä kuvaus itse asiassa. Ja sitten siellä on niitä palloja, mitä te näette, mitkä on niin kuin aika perustarpeita meille kaikille, että kykyä rakastaa, elämäiloa, itsensä arvostamista, leikillisyyttä, huumoria, tulevaisuuden uskoa, tosi tärkeä varsinkin nuorille. Mutta ei nämä niin kuin millään tavalla tai siis yhtä lailla nämä esiintyy sen urheilun parissa, harrastusten parissa, että siellä kun on leikillisyyttä, huumoria, niin ihan varmasti se myös tukee samalla ja edistää jopa sitä nuorten mielen hyvinvointia. Et mielenterveys on on monia asioita samaan aikaan. Ja siksi niitä on hyvä lasten ja nuorten kanssa myös treenata. Ja meidän aikuisten olla tukena siinä. Voimavara myös, mikä mun mielestä on hyvä sana ja mikä mun mielestä sopii myös urheiluharrastuksiin. Että se on aika keskeinen se hyvinvoinnin kannalta. Psyykkinen, fyysinen, sosiaalinen, henkinen ulottuvuushan siinä on olemassa ja se on niin kuin oikeastaan varanto voimavaroja, toimintakykyjä ja kun ne on hyvässä mallissa, niin se varmasti kantaa myös sinne treenitilanteisiin ja pelitilanteisiin.
Sitten mielenterveyden vahvistamisesta, kun puhutaan, tai mä puhuin niistä pienistä teoista, että tylsästi voisi sanoa varsinkin tämmöisen vanhemman näkökulmasta, että kun se tehtävä oikeastaan siinä nuoren tukena on niin kuin katsoa niitä arjen valintoja, uni, lepo, ravinto, ruokailu, ihmissuhteet, tunteet, liikkuminen, kehon kuuntelu, vapaa-aika, luovuus. Mutta sitä se oikeastaan on arkea. Ja sitä monesti sitä ajatellaan, ehkä mennään niin kuin sinne tosissaan sinne häiriöiden puolelle ajattelemaan, vaikka kun osakin noista on kunnossa, niin sekin jo tukee ja edistää sitä mielen hyvinvointia. Sitten kun me tiedetään kuitenkin, että nuoret, kun niillä kehitysvaiheita tulee, niin ne monesti unohtaa monet asiat. Nämä vaatii niin kuin kertausta niin vanhemmilta, mutta ei se nyt kyllä haittaa, että te valmentajanakin välillä niitä kertaatte. Se on ärsyttävää nuorten näkökulmasta, mutta tosi tärkeää. Ja kokonaisuushan tässä niin kuin ratkaisee. Mielenterveydet kuormittaa monet asiat ja sitten niitä suojaa monet asiat. Ja kun ne on tasapainossa, ne kuormittavat ja suojaavat, niin se on hyvä balanssi silloin. Ja molempiin voidaan vaikuttaa. Tässä mä nyt otan teille esille niitä suojaavia tekijöitä. Esim. Fyysisestä terveydestä huolehtiminen ja se nyt sitten tulee aika selkeästi myös sieltä urheilun kautta. Turvallinen kasvuympäristö, ja niitä on monia niitä ympäristöjä, kasvuympäristöjä nuorilla, mutta jos se on turvallista siellä harrastuksen urheilun parissa, niin se ei ole itsessään suojaa. Ja sitten kyky uskaltaa osata turvautua muihin ihmisiin. Oikeastaan vuorovaikutus, mistä mä puhuin, niin sitä paljon siellä mun mielestä urheilun sarassa jo harjoitellaan. Kuulluksi tuleminen, vanhempien työtoimeentulo, kaikki tämmöiset tietenkään, mihin te ette voi millään lailla vaikuttaa, mutta sitten voitte vaikuttaa siihen, miten te toimitte siellä urheiluympäristössä, itsensä arvostaminen ja hyväksyminen, ja se on varmaan aika tärkeää noin molemmat tai hyväksytyksi tulemisen tunne, joka myös sitten nuorilla muutenkin itsetunto vähän häilyy tietyissä vaiheissa, mihin mennään kohta vähän tarkemmin, niin sitä voi myös saada tosi paljon sieltä urheilun saralta. Mutta se on siis suojaavia tekijöitä on paljon ja urheiluharrastusympäristöt ja valmentajat ovat tärkeässä roolissa siinä. Tunnetaidot on myös mielenterveystaitojen pohjana ja nuorethan vasta harjoittelee näitä asioita ja ne on kyllä niin tarkkaavaisia, että ne kyllä huomaa meidän aikuisten tunteet ja varsinkin jos ne lähtee niin kuin rönsyilemään tai menee överiksi, niin se ei välttämättä tuo niin kuin turvaa sille nuorelle. Ja sitten kun siihen ympäristössä tai urheiluun liittyy myös mun mielestä se turvallinen toimintaympäristö on myös yleisö, kaikki mikä siihen liittyy, niin siellä tapahtuu arvaamattomia asioita. Niin siksi on tärkeää myös, että valmentajina tavallaan turvaatte myös niiden nuorten tunteita, koska ne on vielä hallitsemattomia, mutta niitä voi harjoitella ja urheilun saralla niitä kannattaakin. Ja mikä se olisi parempi paikka kuin urheilutunteita harjoitella, että ne on kyllä niin syviä ja tulee niin selkärangasta monelle. Ja sitten se on niin yksilöllistä, miten kukakin esimerkiksi tappioon suhtautuu tai siihen, että joku huutelee katsomusta. Sinällään mun mielestä huuteluun pitäisi aina puuttua, kun aikuiset huutelee lapsille ja nuorille, niin mun mielestä semmoista asiaa ei ole olemassakaan, että siinä olisi mitään muuta kuin nollatoleranssi. Sitten taas jos on tavallaan niin kuin jo aikuisista kyse, niin kyseenalaistan silloinkin huutelu, mutta se on ihan eri asia, mutta kun puhutaan lapsista ja nuorista, niin kaikki rasismi, syrjintään liittyvä, homofobiset, transfobiset, niin tämmöiseen mun mielestä aikuisten pitäisi puuttua heti. Se on meidän tehtävä tavallaan näyttää, että nämä eivät kuulu. Oikeastaan niiden ei pitäisi kuulua mihinkään, mutta ei varsinkaan niin urheilu. No mutta tunnetaitoihin, että vuorovaikutustaidostahan siinä on kyse ja niitähän ne nuoret ahkeraan harjoittelee siellä pelitilanteessa ja harjoituksissa, vaikka missä. Mutta tämä onkin hieno paikka teille valmentajille myös olla siinä oppaana tai opettajana.
miten sitä omaa sisäistä tunnetta hallitsee, niin se on tärkeä juttu ja tärkeä peili myös niille lapsille ja nuorille. Koska se nuoruus itsessään on jo tärkeä vaihe ja erityinen vaihe lapsuuden ja aikuisuuden välissä. Ja lapsiahan ne nuoret vielä on, mutta kovasti ne yrittää irrottautua meistä aikuisista. Ja se on tosi erityistä aikaa niin biologisesti kuin psyykkisen kehityksen vinkkelistä. Ja asiat tapahtuu yksilöllisesti ja tosi nopeasti yleensä. Ja sitten se on hämmentävää niille nuorille, varsinkin kun ne vertailee itseään siihen vertaisryhmään jollakin. Jotkut asiat ovat jo lähteneet kehittymään, toiselle ei, niin se on tosi hankalaa vaihetta myös. Ja sitten pitäisi niinku yrittää jotenkin pärjätä siellä joukkueessakin vielä. Aivot on oikeastaan semmoisessa voisi sanoa aivomyrskys koko ajan. Ne on niin isossa prosessissa ja herkässä vaiheessa, että nuoret ne ei oikeastaan on hämmentyneitä siitä, että mitä sitä tapahtuu samaan aikaan sekä oman pään sisällä että niin kuin siinä kehossa. Ja sitten se, niin kuin, mikä toistuu ja kuitenkin, että tämä asia ei muutu. Että terveesti kehittyvä nuori on epävarma, itsekeskeinen ja mustavalkoinen. Se on haaste meille aikuisille ja varsinkin teille valmentajille, mutta niin se vaan on. Että kun siihen vaan tarvii sitä kehitystä ja opettelua ja mokia ja vaikka mitä, että ylipäätänsä meistä tulee ihmisiä ja aikuisia ja nuorethan vasta harjoittelee, mutta teidän kanssa ja teidän avulla on hyvä myös harjoitella asioita. Sitten siellä on se identiteetti, mikä alkaa kehittymään ja kun urheillaan, niin väittäisin, että se urheilija-identiteetti tulee sieltä joka tapauksessa toistojen kautta, miten paljon ollaan yhdessä, miten kauan ollaan harrastettu tai urheiltu ja millä tasolla tehdään sitä. Mutta mitä säännöllisempää se on, mitä enemmän niitä treenejä on, mitä enemmän niitä pelejä on, niin kyllä se identiteetti, väistämättä urheilijan identiteetti tulee sieltä. Mutta kun siellä on sitten se muukin identiteetti, että sitten on hyvä muistaa, että siellä on aina niin kuin myös se lapsi ja nuori. Ja siellä on niin kuin aletaan miettimään omaa ja seksuaalista identiteettiä tai sukupuolen kokemista tai isoja asioita, että kuka mä oon, mitä mä näen, kun mä katson peiliin, kelpaaks mä edes muille, kelpaaks mä itselleni, nämä on tosi eksistentiaalisia kysymyksiä, että millaiseksi mä haluan tulla. Ja tämähän ei ole teidän tehtävä edes tukea, se on vanhempien tehtävä, mutta mä haluan tuoda tämän vaan siihen, että kyllä siellä nuorilla niin kuin tosi paljon on ajatuksia, mitkä jyllää. Ja hyvä niin, koska ei se identiteetti muuten sieltä löydykään. Mutta ei ehkä kannata olla huolissaan, etteikö se urheilijan identiteetti siellä olisi tai kehittyisi, mutta siellä on myös paljon muita asioita, mitkä haastaa. Sitten niillä on aina tarve löytää jotain omaa ja vanhempien mallit ei varsinkaan yleensä ole mieleen ja esikuvat on tärkeitä. Mä luulen, että te olette kyllä aikamoisia esikuvia kuitenkin valmentajina. Teillä on niin kuin, teitä he kuitenkin katsoo, väittäisin jollain lailla vielä ylöspäin. Meitä vanhempia ei niinkään, mutta se on just se kehitysaskel sinne aikuisuuteen, vaikka he on niin epävarmoja ja vuorautuu sinne huppuihin tai kompostoituu huoneisiin, mutta se on yleensä vaan niin kuin merkki siitä, että he itse asiassa haluaa, että heidät huomioidaan tai heitä kehutaan, vaikka sitä ei uskalleta sanoa ääneen. Mutta myös se ulkonäköihin liittyvä juttu, joka tietysti some tuo sen tosi lähelle ja on tuonutkin haastaa nykynuoria. Että ainahan sitä on ollut ja tietysti myös urheilun parissa, koska ollaan kuitenkin siellä läheisesti koko ajan, niin se vertaisryhmän vertailu, niin se tuo omat haasteensa. Sitten kun se läikähtelee myös se nuoruus, ei kaikille se on yksilöllistä, että miten sitä tapahtuu tai miten sitä pystyy hallitsemaan. Mutta kyllähän se monesti läikkyy ja urheilussa varsinkin voi läikkyä ja silloin kyllä monesti haastavassa tilanteessa. Pahuuttaahan ei niitä asioita tee, kun ne reagoi, sen mielihyväkeskus reagoi nuorille jännitykseen ja palkintoihin paljon voimakkaampi kuin lapsilla ja aikuisilla. Että siellä aivoissa otsalohkojen kontrollialueet
on ne, jotka ei välttämättä pysy aina mukana. Ja sitten heidät on vähän niin kuin tehty havaitsemaan, reagoimaan ilman pitkällistä harkintaa. Sen te varmaan välillä olette huomannut, että se vaatii toistoja, se vaatii palautusta, se vaatii meitä semmoista syvää hengitystä ja sisäänpuhallusta ja ulospuhallustakin. Mutta kyllä ne oppii. Ja niissä on hirveä potentiaali myös niissä nuorissa, mutta se vaatii kyllä monesti paljonkin. Ja sitten kun ne on vielä niin yksilöllisiä, että kuka kehittyy mitenkin. Ja se on joukkuepeliä ehkä hienouskin, että meillä on sitten niin kuin monenlaista siellä joukkueessa. Ja siitä pitäisi saada jotenkin hiottua se joukkue vielä kohti yhteistä tavoitetta. Mutta potentiaalia siellä on ihan hirveästi. Ja varsinkin kun he on niin kuin kaikki voipaisia ja heihin ei niin kuin sadepisaratkaan osu, jos se tarpeeksi kovasti juoksee. Tämmöisiä aivot toimii näin heillä vielä, mutta kaikki he imee kyllä teiltä, mitä vaan heille voitte antaa. Mutta me eletään myös ajassa, missä tässä on paljon asioita. Et nuoret myös suorittaa aika paljon asioita tässä ajassa. Vaikkei se sinällään väistämättä niin kuin juuri siinä urheilussa näy, niin joka tapauksessa se tulee monenlaisista ympäristöistä sinne teidän treeneihin, peleihin ja se aamu on voinut lähteä ihan miten sattuu käyntiin, mutta myös, että jos koulu ei toimi tai sä suoritat kouluakin tai vaatimustasot on joka puolella isot, niin jossain vaiheessahan se mieli ei niin kuin pysy enää mukana. Että se pitkäaikainen stressi ei ole aivoille hyvä juttu, vaan se on oikeastaan haitallista. Ja elämme myös monimuotoisessa maailmassa ja ehkä toivottavasti osa nuorista osaa myös blokata uutisia, mutta eihän nuo asiat voi olla vaikuttamatta meidän lapsia ja nuoria, mitä joka päivä myös uutisissa jyllää ja yhtä lailla ne vaikuttaa sitten jollain tasolla myös todennäköisesti siellä urheillessa. Se on vaan hyvä huomioida. Itsetunto, mikä on tosi tärkeä, niin sehän tässä tai urheilussa. Itsetuntemuskin on ehkä hyvä sana. Sehän on osa ihmisen minäkäsitystä ja se on osa myös mielenterveyttä. Ja se on oikeastaan tunne siitä, että kokee olevansa hyvä ja arvokas, vaikka on niitä heikkouksia. Totuudenmukainen, rehellinen kuva itsestään ja voimavara myös. Mutta koska se on aika häilyvä tuossa nuorella kehitys, niin kuin mä kerroin, että siellä tapahtuu niin paljon asioita, niin kyllä se voi romahtaa myös yhdessä yössä tai sekunnissakin. Mutta aika nopeasti sieltä pääsee myös sit ylös niin kuin nuoren näkökulmasta. Et itse niin kuin vanhempana on oppinut sen niin kuin poikani kautta, että mulla varmaan kesti kauemmin toipua tappiosta kuin pojalla. Ja sittenhän mä tajusin, että se onkin mun tunne eikä sen pojan tunne. Mutta tämmöiset kaikki asiat, nämä on hyviä peilejä myös meille ne nuoret. Että vanhemmille, kun mä pidän vanhempaa iltoja, niin mä aina kehotan heitä juttelemaan ja päivittämään oikeastaan asioita heidän kanssaan, ettei kuvittele, että on niin kuin mun missio tai mun unelma. Että pitää kysyä niiltä nuorilta, että mikä se niiden unelma on sen urheilun sarassa. Yhtä lailla mä näkisin, että teidänkin on hyvä aina välillä päivittää, että missä mennään sen nuoren kohdalla tai nuorien kohdalla. Koska ne voi vaihtua ne unelmat ja nuoriso on muutenkin haastavaa, sitä voi alkaa kiinnostaa aika paljon muutkin asiat kuin se urheileminen pelkästään. Ja silloin ollaan lähellä sitä, että kannattaa niiden kanssa jonkinlaisessa kontaktissa olla ja miettiä ja pohtia, että saa he myös pysymään siellä urheilun parissa, koska se on tärkeää. Mutta se itsetunto, mitä tarvitaan, niin siinä te voitte myös olla apuna niille nuorille. Kehujahan he tarvii ihan hirveästi nuoret.
Se on pohja, tämä itsetunto oikeastaan kaikelle. Mutta se palautehan tulee meitä aikuisilta. No se tulee myös muilta lapsilta ja nuorilta, mutta sieltähän se sitten saadaan aika nopeasti myös murenemaan. Et jos se on koko ajan murskaavaa se palaute, mitä saa kotona ja koulussa ja vertaisryhmältä ja sitten vielä niin kuin siellä harjoitustilanteessakin, niin kyllä me se itsetunto saadaan myös murskattua. Ja sitten kun siinä pitää yrittää näyttää vielä siltä, että mikä ei tunnu miltään ja kaikki tässä pystyy hallitsemaan, niin se voi olla välillä myös liikaa. Kaikki pohjahan se tulee kuitenkin on rakentunut jo siellä niin kuin alkuvaiheessa. Voisi sanoa, että mielenterveys niin kuin lähtee jo synnytyssairaalasta. Siitä, miten sinua ensimmäisessä katsotaan, miten aletaan reagoimaan siihen, kun sä vauvana haluat vaan pysyä hengissä, olet hädissä, niin sieltähän se alkaa. Sinne ehditään tehdä jo tosi paljon asioita, ennen kuin ne on esimerkiksi teidän kanssa siellä treenaamassa ja harjoittelemassa asioita. Mutta näitä voi myös korjata nuoruusvaiheessa näitä asioita, ja tässäkin niin kuin urheilun näkisin, voi olla äärimmäisen hyvä paikka siihen. Ja niin kuin tuossa sanotaan, että myöhemmin kouluopettajat, kaverit, harrastukset rakentaa sitä itsetuntoa tosi paljon. Suurimmillaan tämä itsetunnon vaihtelu on tuossa noin 12-14-vuotiaana. Ja sitten kun on tämä uusi kehitysvaihe, niin sitä on aika vastaanottavainen ja altis kaikille vaikutuksille. Pohdiskellaan itseään ja sitä identiteettiä, mutta sitä voi helposti myös muuttaa sitä käsitystä itsestään. Ja sitten niin kuin tuossa jo sanoin, niin nuoruus on myös erinomainen mahdollisuus korjata, no ei nyt aiempia ehkä virheitä, mutta sitä tosissaan itsetuntoa sinne toiseen suuntaan. Että sitäkin voi niin kuin saada upgradeattua, kun saa tarpeeksi niin kuin myönteistä palautetta tai saa taas sitä uskoa siihen, että mäkin nämä asiat opin ja mäkin näitä asioita pystyn tekemään. Eli nuoruus on psykologisessa kehityksessä myös noin toinen mahdollisuus, voisi sanoa. Tämäkin on ihan hyvä ehkä muistaa tai ottaa korvan taakse. Mutta mielialaan se tietysti voi myös vaikuttaa. Että jos masennusta jotenkin esim. Kuvaa, ja nyt sano, että teillä on, eikä pidäkään tehdä mitään, te et todellakaan ole terapeutti, eikä eikä siellä tarvitse tehdä diagnooseja, mutta kun kuvataan masennusta, niin se yleisin kuvaus, että ei ole mitään tai ei koe mitään. Ja sitten se tietysti myös niin kuin vaikuttaa siihen itsetuntoon, mutta ei meidän tarvitse edes mennä noin pitkälle, niin se itsetunto, kun on heikko, niin tavallaan se vaikuttaa niin moneen asiaan, mielialaan ja alavireisyyteen, joka voi sitten taas vaikuttaa näihin niin kuin perusjuttuihin, mitä sanoit, että voi olla niin kuin, olisi hyvä olla kunnossa uni ja lepo, ja varsinkin se uni ja lepo, koska siellähän se palautuminen tapahtuu. Niin se voi lähteä se kierrepallo myös sieltä nuorelta tosi helposti ja tosi nopeasti. Ja nuori ei näitä tietenkään välttämättä oikeastaan yhtään tunnistaa. Siinä ne tarvii niin kuin meitä valmentajia apuna ja myös meitä vanhempia. Että meidän tehtävä on muistuttaa ne perusasiat, mutta teidän on ehkä hyvä myös tietää, miksi joku voi olla alavireinen tai miten se itsetunto on niin kuin olennainen osa mun mielestä siinä, että pystyy suoriutumaan asioista. Alisuoriutuminen ja kukaan ei välttämättä halua semmoista tilaa itselleen. Se vaikuttaa niin moneen asiaan. Et sitä paljon tuolla, kun lastensuojelussa oli töissä, niin näki. Mutta siihen oli jo niin moninaiset ne syyt, häiriötekijät voisi sanoa, että miksi se olisi alisuoriutumista, koska se heikko itsetunto oli siellä pohjana ja se oli taas rikottu niin monen aikuisen taholta jo ennen alisuoriutumista. Ryhmämerkitys itsetunnella on tosi iso. Me puhutaan, tai yhteisöistä mä tykkään puhua, koska musta tuntuu, että me eletään aika yksilökeskeisessä yhteiskunnassa, mutta mielenterveyden näkökulmasta yhteisöjen kannattelu, yhteisöt on niin kuin erittäin tärkeää. Ja siinä mä näen urheilulla todella ison vaikuttimen. Tai jos puhutaan vaikka loukkaantumisesta, joka
on maailmanloppu nuorelle, kun niille ei ole vielä sitä aikaperspektiiviä eikä niillä ole sitä resilienssiä siihen, että ei pääsekään treenaamaan yhdessä tai kaikki asiat niin kuin tavallaan loppuu, mitä sä oot tottunut tekemään, niin siinä on ehkä hyvä miettiä, että miten sit voi ottaa kopin. Esimerkiksi jollakin tulee pitkä loukki. Mutta ryhmään kuuluminen, arvostus siellä, niin se vaikuttaa siihen nuoreen tosi paljon. Ja siellähän sitten tietysti nuorilla on aina myös klikkejä kaikissa ympäristöissä, ja nämä voi vaikuttaa, että sen ryhmän ulkopuolelle jättäminen niin on yksilölle aika kova kolaus. Ryhmän vahvuus on minun vahvuutta, niin sehän on tietysti myös tämmöinen mun mielestä hieno urheiluslogan. Naisten minäkuva on kollektiivisempi kuin miesten. Se varmaan aika monet osin myös pitää paikkaansa. Ja pojilla taas se on semmoista niin kuin suorittamista. Siinä voi olla hyvät puolet, mutta siinä voi olla myös todella huonot puolet, jos itse tuntuu vaan suorittamiselle pohjautuu. Ja sitten kyllähän me tiedetään myös, että nuoret naiset, tytöt, niin että heillä on niin kuin hyvin paljon ahdistusta kaikkien tilastojen mukaan ja koulu-uupumusta yms. Ja väittäisin, että siellä myös voi olla tämmöistä suorittamista, että kun suoritetaan koko ajan jokaisella elämän alueella, niin sitä nuoruutta ei ehkä enää ehdikään elää. Ja se mielihän ei kenelläkään voi olla 100% koko ajan suorittava, jos edes 95%, niin sitten se jossain vaiheessa vaan murtuu. Sosiaalisten suhteiden merkitys itsetunnolle säilyy aikuisuuteen saakka monesti tytöille enemmän kuin pojille. Ja se hyväksyntä myös on tärkeää. No on se pojillekin. En mä tässä näe hirveästi eroa, mutta se ryhmän vaikutus on kovin iso. Sitten on tämmöistä yksityistä ja julkista itsetuntoa, mikä, en tiedä onko tämä niin oleellinen teille, mutta ehkä ne jollain tavalla tässä voisi miettiä, että toi some kyllä vaikuttaa aika paljon nykyään. Et tietysti varmaan hyvä puoli siinä, että kun treenataan ja pelataan, niin ei voida olla siellä somessa, mutta kyllä sitä näkee aika paljon nykyään ihan kun katsoo jonkun jääkiekkopelin, niin siellä on niin kuin kännykkä jo, kun peli on loppunut, niin siellä otetaan kuvia joukkueille. Se on ihan ok juttu, mutta ehkä mä haluan tässä sanoa, että se on niin joka puolella se some, ja nuorilla se on niin kuin sä oot kasvanut jo kännykkä kädessä, että sitä ei oikein voi paeta, mutta siinä on, se ei ole hyvä eikä paha se juttu, mutta se on ehkä hyvä myös muistaa ja huomioida. Et ehkä ei siellä ihan koko päivää kannata myöskään viettää, koska sieltä tulee myös semmoista feediä koko ajan, mitkä voi vaikuttaa siihen nuoren itsetuntoon ja vaikuttaakin. Olisi hyvä, että aikuisilta, ei kun nuorilla on aikaa siihen kasvuun ja haaveilulle. Että se aikuisessa kasvaminen jo sinällään on aika suuri ja iso kehitystehtävä. Ja sitten se vanhemmista irrottautuminen ja identiteetin rakentuminen. Ja kovat ne on nykyään nuorilla nuo paineet, vaikka kuulee toisenlaistakin juttua. Että kyllä niin kuin esimerkiksi lukijoiden keskiarvot alkaa olla aika absurdeja. Että ei olisi mulla ollut esimerkiksi mitään jakoa mun sellaisella peruskoulun päättötodistuksella mennä lukioihin sisään. Että kyllä siellä monelta suunnalta niitä paineita tulee. Ja se on tietysti iso riskitekijä sitten, voi olla. Mutta iloa, kun siellä saa olla myös niin kuin treeneissä, pelitilanteessa, myös ehkä haaveilua ja unelmointia ja jopa rakkautta sitä lajia kohtaan, niin se olisi niin kuin hyvä mun mielestä. Lähtökohta niin moneen muuhunkin asiaan elämässä. No, miten te voitte olla tukena? Nuorelle on tärkeää tulla kohdatuksi, nähdyksi, niin kuin meille kaikille ihmisille. Vanhemmille kun mä puhun, niin mä sanon monesti sen, että tärkeintä, mitä se nuori oikeastaan haluaa joka päivä on, että
että hän tulee nähdyksi, hän tulee kuulluksi, hänelle sanotaan, että hänestä välitetään, hänestä rakastetaan. Ja nämä ei välttämättä ole itsestäänselvyyksiä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun niitä mokia tulee väistämät nuorilla ja meillä aikuisillakin, niin silloinhan ne tarvii sitä feedbackia. Että okei, nyt me voidaan miettiä tätä, että miten me tehdään tämä paremmin. Tai nyt tässä tapahtui mokaa, mutta ei se mitään. Sä oot silti meidän pelaaja edelleen. Sä oot silti tässä joukkueessa. Sama se on sitten siellä perheessä. Että okei, nyt sä mokasit. Kaikki mokaa joskus. Mietitään, miten tästä eteenpäin, mutta silti mä välitän, silti mä rakastan sua. Ja tätä ne nuoret tarvitsee. Ne on nuoria, ne on lapsia. Ne kaipaa meiltä huomioon, vaikka ne olisi tosissaan huput päässä tai sanoisi, että älä tule lähellekään, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että ne haluaa yhteyttä sen sijaan, että ei ne haluaisi. Ja joskus ne ei halukkaan ja sitten on hyvä myös lukea sitä tilannetta. Jos teitä lähestytään, pysähdy, kuuntele, keskustele. Valmiit neuvot varsinkin meille niin kuin vanhemmille ihan turhia, mutta niitä voi yrittää jotenkin kierrepallona heille tarjota. Mutta kun parashan on, että he oivaltaa itse ja joskus he oivaltaa. Mutta tietysti tämä valmentajilla on omat tavoitteet ja on urheiluseuran tavoitteet ja yms, että haastavassa välissä tekin olette. Myönteinen palaute usein myös muusta kuin suorituksista, se olisi ihan hyvä kuitenkin. Tai sitä ne nuoret tarvii. Epäonnistumiset kuuluu elämään, sitäkin on hyvä muistuttaa heille, kun ei se resilienssi vielä ja se tosissaan se mustavalkoisuus on siellä, että saa jonkunlaista perspektiiviä kuitenkin. Se on niin äärimmäisen tärkeää niille nuorille. Se näkökulma on tosissaan siitä, että tämä elämä nyt ei kaadu tähän yhteen peliin, ei yhteen treeniin, ei edes yhteen kauteen. Mutta vaikeahan sitä on siinä tilanteessa sitten sisäistää, että se tarvii niinku sen tilan ja ajan sille. Tietysti on hyvä, kun te tunnette ne nuorenne parhaiten, että herkkyys, että antaa tilaa kaikenlaisille tunteille. Mun mielestä niin kaikki tunteet kuuluu urheiluun, se aiheuttaa niin syviä tunteita. Tietysti sitten miten niihin reagoidaan on se toinen juttu ja pitäisi niitä sitten jotenkin harjoitella, jos aina välineet on rikki, niin se ei ehkä ole paras tapa suhtautua tappioihin tai mettymyksiin, mutta häpeää, surua, siellä on isoja tunteita ja niitä on hyvä siellä urheilun saralla treenata ja harjoitella. Sitten on hyvä tietysti ne meidän ikuisuushaasteet, eli me urheilevien vanhemmat, että kyllähän me aika niin kuin kivikaskessa ollaan siellä valmentajille. Kun mä olen vanhemmille pitämässä vanhempailta, niin mä kyllä sanon, että ne on perusasiat, mitä vanhemmat tekee, ja sitten se valmennus taas kuuluu valmennukselle, niin silloin se nuorikin pysyy. Se on helppoa sille nuorellekin, silloin sen ei tarvitse miettiä, että kenen ohjeita mä oikeastaan tässä kuuntelen. Että sehän on tosi ristiriitainen viesti, jos sä saat niin kuin valmennuksellisia ohjeita sun vanhemmilta ja valmentaja on sanonut jotain, niin se on oikeastaan sietämätön tilanne sille nuorelle. Mutta siksi heidän kanssaan on hyvä olla jonkinlaisissa väleissä ja puhua heille ja kertoa, että miten täällä toimitaan, miten meidän urheiluseurassa toimitaan, miksi me toimitaan näin ja miksi teidän tehtävä on kannustaa vaan siellä katsomus. Ja sitten meidän tehtävähän se on vanhempien sanoa, että aina ei anna sille nuorelle mitä se haluaa, vaan sitä mitä se tarvitsee. Huumori, yhteinen jaettu ilo, nämä on niitä urheilun suolaa ja joukkojen urheilun suoraa varsinkin väittäisin. No tuossa oli mun setti tuossa mielenterveys, nuoren identiteetistä, nuoruuden kehityksestä. Muutaman uuden jutun, mitä me ollaan saatu aikaa, teille vielä tässä kerron, että meiltä paljon oli pyydetty ja huolen puheeksi ottamisen jonkinlaista niin kuin opasta siihen. No me sitten toimitettiin sellainen, tehtiin semmoinen, se on verkkokurssina tämäkin, se kestää noin vartin, että jos tuntuu siltä, että sitten semmoinen huoli alkaa jo nuoresta tulla, että on oikeasti olen huolissani tästä nuoresta, niin siellä on aika konkreettisia esimerkkejä, miten se huoleksi puheeksi ottamisen voi ottaa puheeksi.
Se on oikeastaan niin, että ota vaan puheeksi, kerro huolia, mutta kannattaa käydä siellä katsomassa, että siellä on ihan konkreettisia esimerkkejä siitä. Ja se löytyy tuolta linkin takaa. Te saatte nämä PDF-nä, niin saatte myös sen. Sitten meillä on urheilevan nuoren vanhemmille, jonne voi myös ohjata paljon juttuja. Ja kannattaakin ohjata. Ja myös näitä vanhempainiltoja me nykyään järjestetään. Mutta vanhemmat tarvii myös paljon. Ne tarvii myös paljon tietoa, tarvii paljon taitoa. Ja mitä enemmän te voitte heille antaa sitä myös, että tuossa on sun rooli ja tämän kun sä hoidat, niin homma menee niin kuin sitten yhteiseen maaliin. Niin silloinhan me niin kuin tavallaan yhteisönä, kun kaikki tietää, mitä jokainen tekee, mikä on kenenkin vastuu, niin aina parempi. Mutta ei mulla tämän kummempaa ja olette tärkeässä roolissa, väittäisin, niin kuin mä sanoin, pieniä asioita, suuria tekoja, että monesti te näette niitä nuoria enemmän siellä teidän treeneissä ja peleissä kuin moni muu aikuinen. Mä lopetan nyt tämän ja jos teillä on kysymyksiä tai kommentteja, niin mielelläni niitä kuulen. Chattiinkin saa niitä heitellä ja mä lopetan myös tämän Noin.